Onneksi olkoon, Kalle Koljonen. Kiitos. 8 joukossa Euroopassa. Kyllä. Joko tämä riittää? Ei tämä tietenkään riitä. Että kyllä kultaa yritetään. No, mites toi peli tänään sitten tuossa Sämiä vastaan meni? No, siis eka erä alkoi ihan loistavasti ja sitä myötä sä pidetty se suunnilleen 10 pisteen johdon ihan loppuun saakka. Sitten toka erä, no, pelasin tyhmästi ja jäisin verkolla ja se vaan tappoi niitä koko ajan. Omaa tyhmyyttä pelasin 3 erää sitten sitä vastaan. Mitäs valmentajan mielipide Kallen pelistä? No, mikä se on? Kalle pelasi ihan kallemaisesti, että hyvä tsemppi ja kova yritys loppuun asti ja niin kauan kuin tehot oli korkealla, niin homma toimi. Kaikki se teki tokassa, että ei voitaisi kahdessa erässä. Että verkko oli just niin kuin Kalle mainitsi, että oli vähän hankaluuksia verkolla, mutta sitten sai pelistä uudelleen kiinni ja homma lähti toimii. Ja sitten huomenna vastaan tulee tuttu kaveri joukkuekisasta. Kyllä. Saksan Rotti. Milläs eväillä häntä vastaan, tai miten häntä vastaan kannattaa nyt pelata? Samalla tavalla, miten joukkueturnauksessakin, että tempo päälle ja sitten sotketaan sen jalat, kuten silloin joukkueturnauksessa, eipä siinä mitään muuta. Näillä eväillä yritetään voittaa. Juuri näin. Sitten vielä viimeinen kysymys. Aika monta kovaa pelikaveria on tässä jo pakannut kamppeensa ja suunnittelee kotiin lähtöä, eli Tanskan joukko muun muassa. Kaikki 3 kovaa kaksin pelaajaa on pihalla. Mites tässä näin kävi? Mä en tiedä, ja siis tuossa kun mä näin, että grilli hävisi siinä viereisellä kentällä, niin mulla olisi kolmannessa erässä, mä taisin hävitä 2 tai 3 palloa ihan putkeen, koska mä vaan tuli semmoinen pieni semmoinen shokki, yllätys silleen, että mietin, että mitä sitä nyt helvettiin, että sieltä on nyt kaikki nämä pahimmat vastustajat, että poissa, mitä mä oon laskenut, että tää turnauksen aikana tulee olemaan. Mutta se on mulle hyvä. Matsi kerrallaan. Kyllä, matsi kerrallaan. Tsemppiä. Joo, kiitos.